tulevana viikonloppuna SM-kilpailut. Mitä odotuksia SM-kilpailujen suhteen? No ei mitään sen kummallisempia, mitä yleensä, että voittamaan totta kai lähdetään ja mukava tapahtuma on ollut joka vuosi. Ja viimeksi tosiaan Finnish Openin pelasin Energia-areenalla ja silloin kulki hyvin, niin eiköhän me lähdetä vähintään yhtä hyvää peliä hakemaan. Mukava viikonloppu tulossa, että hieno sulkistapahtuma ja toivottavasti 5 peliä, mistä itse poistuisi voittajana kentältä. Mä lähden mustana hevosena tänä vuonna kisaan, niin mitä ei mulla on muuta kuin voitettavaa. No, mä odotan hyvää, kivaa kisaa ja tietenkin voittamista, hyviä pelejä ja sitten hyviä kavereita ja kaikki tuttuja hallilla, niin se on kiva. No toivottavasti ainakin pystyy silleen päärentona ainakin pystyisi nauttimaan siitä pelaamisesta ja että olisi niinku hauska viikonloppu. Et se on aina se tärkeintä, että jos on hauskaa pelata ja nauttii siitä tekemisestä, niin sit se yleensä sujuu ja vaikka ei sujuisi, niin se sit jää harmittamaan, jos on ollut kuitenkin ihan hyvä olla. Minimitavoite? Ei voi olla mitään muuta kuin voittaa. Minimitavoite on se, että mä loukkaan, että se on mun minimitavoite, mutta ei mun muuta tavoitteita ole. No voitto tietenkin, voitto lähdetään hakemaan, ei tässä mitään muuta voi. Voitto. Minkä takia kannattaa tulla paikan päälle katsomaan naisten kaksin pelejä? No koukapallo on hieno laji ja meillä on tosi jännittäviä pelejä varmasti tulossa. Hyviä tyttöjä pelaamassa ja joo, koukapallo on hieno laji. No, oot sä nähnyt meidän maajoukkojen pelaajia? Siis meillähän on tosi nätti tyttökaati. Siis totta kai pitäisi tulla katsoa vaaleita timmejä ja tyttöjä, jotka kurottaa siellä kentällä ja pienein ja hameinein ja ilman muuta katsomaan. No minkä takia kannattaa tulla paikan päälle seuraamaan miesten kaksin peliä? Siellä on aivan loistavia pelejä. Varsinkin lauantai kannattaa tulla paljon hyviä pelejä. Kaikki 4 kvartsia luultavasti tulee olemaan loistava sulkapallo niin kuin viime vuonna. Suosittelen ehdottomasti tulla katsoa paikan päälle. Siellä on ihan hyvä tunnelma kuitenkin. No, jos haluaa nähdä, niin maailman nopeinta mailapeliä, niin se ei, että siellä saattaa jopa 1-2 niin olympiaedustajakin tuottaa kentällä, jos oikein tarkasti kantaa. SM-kilpailut tulevana viikonloppuna Vantaalla. Tuu säkin sinne, mä oon siellä.